Joo. Hierontakylän alkupäässä. Rahanvaihto on näköjään tuollakin tuossa. Rahanvaihtopaikkoja kuuluu paljon. Tässä päästiin heti. No, thank you. Oh. Kannattaa tosiaan käydä tässä päässä rahatkin vaihtamassa. Ruoka halvempaa. Hieronta halvempaa. Ja en ole vielä Grabitownissa käynyt, mutta sinne kun pääsen, niin veikkaan, että hinnat vaan puolittuu. Tesco Lohtus on kuulemma meidän sittari. Täytyy siellä käydä ihmettelemässä, mitä maksaa tuliaiset. Nyt Xinghalle.